Hetkinen, onko täällä lähtenyt jo pelaaja? I will dismantle your guardians. Oks back. Tää mä. No niin. Ottaas vähän helppoa. Vai mitä se meni? Jaa, tuolla on tommonen pimeä alue tos oikeella. Jep. Vähän niinku, tiedätkö sä liikas on ne puskat. Mhm. Noni, sain peitattua. Noni, loistavaa, tuplata ansaitusti. Se oli hyvä. Hyvää työtä. Kuin myös. Mä olisin käydä, ei mun luokkaa vielä vitsa ottaa, perkele. Mä tarvitsen kyllä kipeästi isomman lippaan tähän aseeseen. Siellä on semmonen kama kuin Basic Magazine. I know. Suosittele. On pro. Oi! Tää yrit ottaa rehtiin, saatana. Miks ei tää hiilaa mua? Loistava tappo. Sä sen teit. Tää on oikeestaan mennä tohtiin se. Oi! Hakee mua! Missä on? Se warppas mun viereen. Vittu se on lovi. Joo, se koitti daivaa. Ime sälli. Hakee mua vieläkin. Vittu se meni. Katos jo. Tossa se on mun edessä näköjään. What are you looking for? Guns? Good luck not getting shot! Yeah.
se on lovi. Pintuviin avattu. Kliipit loppu. Mistä toi poketto? Tuli leviniltä kas. Poketre. Käydäänkin shoppaa, vitusti rahaa taas. Mikä on itseasiassa 1400 nyt kuten puheeksi. Varo! Mä kuolet. Et kuole. No, no. Yritys oli hyvä. Ne tuli vielä hakemaan, mä ajattelen. Ah, toi ulti keskeyttää to. I got one of those for the missus. Big fan. Vittu se on lovi! Varo sun oikealle, poketti! Vittu! Joo mä näin, mä yritin vaan hakea ton, se oli ihan vittu lovi. Jep. Ne laskee sun greedin varaa. Ei ne osaa pelata silti. Ehkä ei. Hakee mua aika pahasta. Mistä? Onpa särsyttäviä. Bitch! Oh nice, saiks se miristoka? Joo, joku yritti tulla meidän kylkeen. Aa, oh, se meni takas sen kylkeen. Joo. Meinasin daivaa. Nyt vois pistää painetorniin. Ja himskoti hyvä.
No hyvää puskoa lomeat. No hyvin ollaan pidetty painettuna. Mun pitää jäädä backiin. Ja itseasiassa meillä on uurna. Se voisi olla aihetta siis vieressä. Joo, mä näin. Mä... Joo, mä voin saattaa sut sit kun se lentää. Sovataan tää kaista vaan. Mä en jätä ohi. Oh fuck. Okei, ultas ohi, se on hyvä. Ulti 5 sekunnin päästä. Joo. Se on. Varo, varo! No sekin ultas, että se pääsee oneen. Joo, näköjään vittu. Helvetti hyvä. Ei se paittas mut! Fuu, saiks se? En saanu vielä. Damn. Vittu se pääsee pakoon. Damn. Mä teissaan. Ei vittu, se ei saa enää ku tää valkkeri. Damn, mä meinasin griidaa. Oh, saataisko me miettiä tää nyt? Joo joo. Ai sä otat se? Joo. Okei. Okay. Sitten se äijä juoksee lujaa. Siellä on muuten vittu meidän tiimi tappuu. Mä menen tukea to. Voit tukea, mä vien tää. Katsotaan, jos saatas. Jos ne olisi kaikki sijäkiin. Joo, helppoo. Mehän ei vittu yrittänyt sit soppaa. Tap it out! Inferno suultas. Näköjään. Ah, toi soola puski tota kaistaa. Aa, miksi toi? Vittu, klassinen solokue tiimiläinen. Menee tower divea ilman mitään vitu apua. Oi poja, toi suorastaan koomista. Ui! Ui ui! Ui ui ui! Ui ui ui! Vittu! Miten kävi? Paino haavaa. Jaa. Vittu, ne sai torni. No tai saankohan mä heiltä ton valkkari? Your horses throw me. That is yoga.
from Yonko. Face down. This is the end. Mä sain se vitun puutios. Niin siellä on se vitun Flobber-hahmo. Vitun ärsyttävä. Eikö se ole vielä oma? Miten meillä on yhtään flex-slottia? Järjetön touhu. Sieltä se flex-slotti tuli. Okei. Fuck! Tää kävi. Se ei ulta sama aika kuin minä, ja sit multi oli ihan turha. Siellä on koko vihreä kaista täynnä pelaajia. Ei se mitään, me saatiin toi. Jees, mä siirryn vihreäseen kaistaan, jos saatais sinne vähän apui. Toi geisti on kyllä aika riskispotis. Joo, mä en tiedä, miksi se vetää noin keskeltä tosta läpi suoraan. Joo, joo. Kato, Infernus on sen perässä ja sitten ne kohta menee sen kimppuun. My friend, survival is paramount. Mä tuun vihreänä. No mä katson, että tää pääsee perille. Joo, ne blokkaa sitä. Se on joku lashi vai mitä vittua? Äijä tappi! Ihan yksi! Joo, en mä tee tarvitse. Ei tätä täällä ollut, mä en näe ketään. Ei tää ollutkaan tiimipeli, sä kannat yksi. Joo, eiks silleen mee? Näköjään nyt kävi. Tuolla on valtava farmi sinisellä kaistalla. Padankurin lippa, se mulla on ikinä ollut tällä havalla iso. Sulla on vissiin titaanin lipas. Oh. No niin. Ei, siellä on keltaisessa tappelu. Me pusketaan tää vittuun. Joo, puskekaa siellä. Mä menen jäsoon. Täällä kun yksi tämmönen vitu jäljellä. Jep. Saatiin se vittu Raini paskaksi. Joo, vittu hyvä. Mä lähden nyt puskeen takaisin päin. Ei vittu liian videolla. Joo. Pelataan smartisti. Pidetään kaikki kaistat työnnettynä, kato. Joo. Ja sit voin olleen purppurakaista
alkaa työntyä vähän liian paljon meillä päin. Mun Geisti on hereillä ja hoitaa homma kuntoon. You got expensive taste. I love it. Etkä oli se pelaaja? Oli. Minne himskatti se meni? No salaisuus. No jep. Missä muuten tässä on pingi? Aa, millä mä osun? Mun pitää uudelleen pintaa toi jossain välissä. Sinisessä. The spirit urn is waiting to be claimed. Hei! Mä saat tätä. Ai kun niin, se on siellä toisella puolella, tän se pitää tuoda. Tuo on flubberultaa. Tosta pitäis vielä viedä midibosse. Viedään. Tuuks messiin? Joo. Nyt on ihan ok puhuttu tällä äijällä, jumalauta. Jep, mä tarvii apua. Mä oon menossa, toi tulossa, mä oon vaan täällä ylhäältä taas vaihteeks näköjään. Otaks sä AK? No. Jos sä ampuis mua, no niin. Se siis on, sun pitää mennä lähemmäs, ei se muuta. Aa. Jaha, täällä olis teamfight menos. Jaha, sinne pitää tulla. Pitäisikö käydä sopitissa? Vai tarvitaanko mua sinne? Katas. Kyllä toi näyttäisi, etteillä on tilanne hallus. Jaas, mites vittu tätä navigoidaan? Tää on aina niin sekava tää tunneli tän kaupan lähellä. Tossa on köysi, okei, okay, ylös, yes. Reitti tulee tää selkää. No. Never mind. Mistä ei tullu. Äijät työntää. Mä pystyn tankkaan nää yksi. Aika kova. Onks se joku boonari? Nyt on hyvä boonari. Mulla niinku hiilaa nopeempaa kuin noi vitun tatuet pystyy ampumaan. Nyt sulla on joku lifestyle. Kyllä. Joo. Tää on hauska. Tää on kiva, kun tää voittaa. Niin. Mä menen tankkaan noinkin vittu. Jaha. Tää Infernus teki ison virheen. Mitä se on tässä pelissä? Joo. se oli oikeastaan se mun punchline, että se on olemassa. Cool. Lucky pikki.
Että vittu, me ei DDoS-sotaa, me mennään liian hyvin. Joo. Easy peasy. Joku pisti lag switchin päälle. Ei mulla kyllä pätkiä. Mun pätkiä, ehkä se on vaan mus. Ei, nyt alkoi itse asiassa, kun mä tulin tänne. Kato, nyt mä kirjoitan GG, koska me voitettiin. Laita GG too easy. Tää meni just niinku piti. Tää meni ihan hyvin joo. Tää meni hyvin.